Moi! Me ollaan mikkeliläisestä poikabändistä Lockstockista Ale ja Allu. Moi! Moi! Me ajateltiin ilahduttaa teitä pikkupirpanat siellä ruutujen takana joululaululla. Tää joululaulu kertoo meidän joulusta, joka voisi olla erilainen, jos me oltais eri paikassa eri aikaa. Mut tää on meidän joulu. Joten pikku Pekka siellä ruudun takana, säkin varmaan tajuut, että tee näin. Hei huuruko sinä sisään kutsut taas. On niin mukavaa ja rattoisaa, kun täällä olla saan. Hei huuruko nelonen niin huurteinen, ja lomaistuisi, jos joisin, niin lapasesta lähtisin. Saat tästä yhden lakusotin, se sulle tarjotaan. Toi pähkinä kauppaa ollutta, siis mä koistin ne tarjoaan. Hei huuruko porttikielto en vain saa. Mutta rudilla ja jolle toisella on hieman vaikeampaa. Hei huuruko palvelua aina saat. Lasa huutelee, epe potkaisee, Jere heittää pihalle. Kiitti vuodesta 2012 ja hyvää vuotta 2014. Moi!